Joo. Vaan se on Faijassa. Mun faija lähti merille, kun mä olin 3. Juu. Ja sit se tuli takas. Isä. Älä. Onko sulla avaimia? Ei tarvi. Ei tässä tarvi. Katsotaan moderniin malliin. Ne kun laitat punaisen ja sinisen yhteen. Elämä alkaa vasta sellaisena 40-vuotiaana. Sitä ei ole niin kuin ihan niin sekaisin kuin silloin aikaisemmin. Kimo, nyt rakastetaan! No mitäs sitten? Kuka mun äiti on? Kyllä mä sen osalle selvitään. Mä haluan olla niin kuin sinä! Mä haluan olla paikalla silloin, kun on sovittu! Eikä häipy mitään ilmoittamatta! Tässä on mun isä. Vaista sinä kuule vittu. Mainio idea. Lopetetaan nyt tää pelleily. Mikä pelleily? Isi ja poika maailmalla.